Niin, tervetuloa tänne Suomen moottoripyörän museolle keskustelemaan vähän moottoripyöräilystä ja asioista, joita tällä hetkellä on ehkä tapetilla. Ja mulla on tässä Smoton varapuheenjohtaja Vellu Ratinen. Morjesta. Terve kaikille. Itse asiassa nyt puhutaan vähän kuntotarkastuksesta ja MPAlla on luonut kuntotarkastusmallin, jossa kauppiaan vaihtokalusto tarkastetaan ja tulokset kirjataan ylös. Mistä tässä oikein on kysymys? No, tässä on oikeastaan kysymys siitä, että MPA:n toimijat, niin kuin maahantuojat ja kauppiaat, haluaa tarjota niin kuin asiakkaille tai luoda niin kuin vastuullista toimintaa ja samalla tarjota asiakkaille niin kuin laadukkaita tuotteita käytettynä. Että tehdään siis tämmöinen kuntotarkastus, jos todetaan tiekuntoisuus. Että se on niin kuin se periaate tässä. No, onko ne käytetyt pyörät sitten niin huonossa kunnossa, että tällaista tarkastusta pitäisi tehdä? No, lyhyesti sanottuna niin ei, mutta kaupankäyntihän yleensäkin perustuu tämmöisiin keskinäisiin sopimuksiin ja tämmöisessä niin kuin vaihtoon tuotu moottoripyörä niin on kuitenkin hyvä tarkistaa sen tiekuntoisuus, että ostaja voi sitten olla täysin varma, että siitä asiasta ei niin kuin tule jäämään kiinni. Ja sitten niin kuin isossa kuvassa kuitenkin on myöskin EU-tasolta tulossa niin kuin, lisävaatimusta tämän tiekuntoisuuspaketin myötä, että kaikki tiellä liikkuvat ajoneuvot pitäisi olla tietyssä kunnossa ja tätähän tällä yritetään niin kuin myöskin varmistaa. Niin siis EU-parlamentin tahtotilahan on, että moottoripyörien määräaikaiskatsastus otetaan käyttöön kaikissa jäsenmaissa. Tästäkö on nyt kysymys? No joo, siis EU-parlamenttihan äänesti jo 2 vuotta sitten tämän tiekuntoisuuspaketin tiimoilla niin kuin tämmöisen asian, että nämä kansalliset poikkeukset pitäisi niin kuin purkaa, että jokainen maa niin kuin ottaisi tämmöiset katsastukset käyttöön. Tämähän ei tosin ole, niin kuin, siitä puuttuu vielä Euroopan komission kanta ja se piti periaatteessa tulla jo viime vuoden lopulla ja nyt sitten kyllä odotetaan, että on se niin kuin mahdollista, että katsastus tulee. Se on tietysti toinen asia, että niin kyllä meidän täytyy niin kuin varautua täällä Suomessa vastaamaan niin kuin niihin kysymyksiin, että missä kunnossa Suomen teillä liikkuvat moottoripyörät on. Lähtökohtana niin kuin EUn puolelta, niin tieturvallisuuden puolella on, että EU haluaa varmistaa, että unionin alueella liikkuvat moottoripyörät niiden tiekuntoisuus on samalla luokkaa joka paikassa. Mutta eihän ne kaikki moottoripyörät kulje merkkiliikkeiden kautta, että mitäs ne loput pyörät? Joo, no ei, se on kyllä ihan totta, että meillähän on rekisterissä 250 000 moottoripyörää, että niistä noin puolet on niin sanotusti aktiivikäytössä, mutta kyllä sanotaan, että ne mitä kuitenkin suurin osa moottoripyöristä, mitkä liikkuu käytettynä ja vaihtaa omistajaa, niin ne kulkee tämmöisten merkkiliikkeiden kautta, että se on niin kuin tärkeä niin kuin puoli, että he voi kerätä tätä dataa niiden kunnosta ja tallentaa sitä, että se on yksi semmoinen tärkeä juttu. Ja totta kai näitä voidaan sitten myöskin tehdä niin kuin näitä kuntotarkastuksia ihan toimeksiantona, että otetaan, asiakas voi haluta tällaisen, mutta että tämä kauppiaiden ja yhteistyötahojen tekemä tämmöinen kuntotarkastusprojekti, niin se on vähän niin kuin eri asia kuin tällainen tilattu työ, että tässä kerätään se data niin kuin myöhempää käyttöä varten talteen. Hyvä, kiitoksia.